Joo. Täällä on vettä. Mitä muuta täällä on? Surua. Noin. Jatketaan. Heti siitä, kun mä kuvasin Pallisaarteen tutkinnan 2. On mennyt 5 sekkaa ehkä. Miksi? Koska mun kaveri, mä tiedän ketä sä tarkoitat, jonka kanssa me mentiin, piti mulle läskileiri. Koska kun mun ope tuli, uusi ope, Vitosen ope, kun meidän netinen lähti, se huijas meitä, että se pakotettiin vaihtaa kouluun, vaikka se itse vaihtoi, koska se ei halunnut opettaa meille paljon juttuja. Niin sitten mun kunto on laskenut. Tiedätte, ketkä on mun luokalla. Täytyy tiedottaa, koska mun kunto on ollut aina niin paska. Mut siitä paskarippeistä, viturippeistä ei mihinkään. Noin. Mä aloitin YouTuben vaan huvikseen. Jotta saan 100 tilausta tänä vuonna. Mä voin paskopöksyihin. No en paskopöksyihin. Mut mä oon kiitollinen, jos sä tilaat mua. Sori, jos mä katon muualle. Täällä on outoa. Täällä on monen, ehkä 0,5 millin taloja, 2 millin taloja. Se on hienoa. Täällä on videokamerat, jossa nähdään, että kuvaa. Tuolla on Isojalan panopuu. Se on niin yksinäinen, koska se oli raskannut kaikki sen isot jalkakaverit. Jotenka sitten teletapit tulivat ja hakkasivat hänen isojalkakaverit. Sitten tuli tuo talo esiin. Mä zoomaan siihen. Tuo talo. Täällä on trampoliini. Mä tiedän, nyt tänä. Mun käsi on hirveä tärisevä. Tämä on Pallisaarteen tutkinnan osa 34 -4 -20. Eli hei, -7. Hyvä. Kaikki on samaa mieltä, eiks vaan? Sä et oo samaa mieltä, sun pitää laittaa peukku pystyyn ja lopettaa videon katsominen. No ei, mä pakota ketään laittaa peukku pystyyn. Noi ties, et mä oon täällä. Katsokaa juoksukoulu. En mä jaksa. Mä lopetan YouTuben sit kun mä oon voittanut maailmanmestaruuskisat itkemisessä. Mä itken niin pahasti, että kaikki antaa mulle säälipalkin. Oh my god! Täällä on hienoja taiteilijoita. Mikä tuo on? En mä tiedä. Mut se merkitsee ja tossa on minipalli. Minipalleja täällä saarella on 10. Mä en lähde tohon saatanan puskaan tutkia jotain minipalleja. Tää oli pienempi kuin ne toiset Pallisaarteen tutkinnat, koska mä olin yli puolesväliin, kun mä lopetin, joten on vaikea katsoa maastoa samalla kun kuvaa video Pallisaarteen tutkinnat. Munkkiniemen uimaranta! Te ette näe mitään. Munkkivuori! Sitten on selvää. Se on tarkoitus. Mä oon kyllästynyt. Katsotaan kauan mä oon kuvannut. Vielä hetki. 2 faktaa on musta. Mä teen niin harvoin läksyt. Toinen fakta.
mä teen niin harvoin koulutehtäviä. Mut matikan mä teen. Mut nyt on niin vaikea aihe jostain saatanan kuvan monistamisesta tai niinku tekemässä siis suuremman. Tähän se tonnikaan. Pääseks mä? Heippa! Tontit saa kun kuvaa Pallisaarten vlogia. Sitten moikka!